Tervetuloa mukaan Turun Lutherin kirkon teemaopetuksi. Tämä on tällainen uusi opetussarja, joka alkaa nyt tänään ja sitten jatkuu muutaman viikon verran tästä eteenpäin. Minun nimeni on Timo Nisula ja olen Turun Lutherin kirkon eli TLK:n pappi. Tässä teemaopetussarjassa on tarkoitus aina lauantai-iltaisin pysähtyä hetkeksi apostolisen uskontunnustuksen äärelle ja mennään sillä tavalla niin kuin junan vaunusta toiseen uskontunnustusta pitkin alusta aina loppuun ja katsotaan mitä hienoja konvehteja ja lahjoja apostolisesta uskontunnustuksesta löytyy. Tervetuloa siis mukaan tähän opetussarjaan. Kun puhutaan uskontunnustuksista ja uskon lauseista ja uskon sanomisesta ääneen jonkun tietyn kaavan mukaan, niin silloin helposti nykyään kuulee tällaisia vastaväitteitä siitä uskon tunnustuksesta, että onko se nyt ihan kuitenkaan sellainen relevantti juttu. Joka pyhä, kun tullaan kirkkoon, niin siellä kirkossa lausutaan ja yhteen ääneen tunnustetaan pyhä kristillinen uskomme ja sitten porukka toistaa niitä samoja sanoja aina päivästä ja viikosta ja kuukaudesta ja vuosituhannesta toiseen. Mikä tämän pointti niin kuin on? Ja sitten kuulee aina välillä tällaisia vastaväitteitä uskon tunnustukseen liittyen, vaikka että miten siinä kristinuskossa, eihän siinä nyt voi olla kyse tällaisesta niin kuin listasta tai puhelinluettelosta, jossa luetteloidaan jotakin asioita, tällaisia propositioita tai lauseita, jotka kun sitten ääneen sanoo ja lausuu, niin sitten on vasta kristitty. Että miten se nyt sillä tavalla mukaan, että eikö kristinusko kuitenkin tällainen sisäisen vakaumuksen ja rakkauden uskonto. Toinen vastaväite, mitä joskus kuulee, on tällainen, että uskontunnustuksessa on tällainen ongelma, että siinä ajatellaan, että Jumala ja hänen tekonsa olisi jotenkin sanoin kuvattavissa, että Jumala jotenkin tunnettaisi tällaisen ihmiskielen puutteellisiin ja rajallisiin ja ahtaisiin sanoihin, niin kuin 3 kilon kalakukko pakataan 2 kilon paperipussiin, että eihän Jumala mitenkään, hän on niin suuri ja niin käsittämätön, että eikä me voida nyt vilpittömästi kuvitella, että uskon tunnustus jotenkin saisi otteen Jumalasta ja me sen sanoilla sitten häntä hallitsisimme. Ja kolmas vastaväite tai tällainen kritiikki vanhoja uskon tunnustuksia ja niiden kieltä kohtaan on tällainen moderniin aikaan ja sähkövaloihin ja hybridimoottoreihin vetoavat, eikä nyt hei nykyaikana enää kukaan voi ajatella uskovansa neitsestä syntymiseen tai taivaaseen astumiseen tai tällaisiin vanhan maailman juttuihin. No katsotaan tämän sarjan aikana, että pystytäänkö näihin kritiikkeihin jotakin vastaamaan. Meidän päätehtävämme ei kuitenkaan ole nyt toimia tässä opetussarjan aikana tällaisena apologeettisena kristinuskoa puolustavana ikään kuin foorumina, vaan mennään yksinkertaisesti vaan eteenpäin pitkin apostolista uskontunnustusta ja sitten katsotaan, että voisiko sen sisällön myötä jotain näihin kritiikkeihin vastata. Mutta jos kysytään hyvin sellainen yksinkertaisesti, että mihin uskon tunnustusta tai mihin uskon tunnustuksia, niitähän on meillä muutamiakin kappaleita käytössä, mihin niitä oikein tarvitaan, niin 4 tällaista asiaa voisi ainakin nimetä. Ensimmäinen on se, että kristityt on aika lailla koko kirkon historian ajatellut, että Jumalalla on nimi, hän ei ole vaan joku suuri tuntematon sellainen pilvi tuolla jossakin,
vaan hän on persona ja hänellä on nimi. Ja sitten hänestä voidaan sanoa selviä asioita. Hänen toimintaansa voidaan kuvata tietyin tavoin. Ja uskon tunnustus tekee juuri tätä kuvausta. Uskon tunnustus nimeää, kuka Jumala on. Ja sitten uskon tunnustuksessa kerrotaan aika lailla aikajärjestyksessä jopa, että mitä Jumala on tehnyt tässä maailmassa. Siis kerrotaan Jumalan ihmeellisistä pelastusteoista, niin kuin jossain rukouksessa sanotaan. Siis uskon tunnustus kuvaa ja nimeää Jumalan ja hänen pelastustekonsa. No sitten etenkin juuri siinä Jumalan palvelustilanteessa, josta puhuin, niin siinä tapahtuu sellainen, että kun lausutaan yhteen ääneen uskon tunnustus, niin siinä seurakunta ja kirkko sitoutuu yhteiseen uskon tunnustuksen muotoon. Ja samalla se uskon tunnustus, eli dogma, sitoo vuorostaan ne kristityt, jotka sitä uskon tunnustusta lausuu, siihen kirkon uskoon. Sitominen ja sitoutuminen kuulostaa nykyaikana vähän sellaiselta epäilyttävältä, mutta kautta kirkon historian tämä on ollut siunaavaa sitomista ja siunaavaa sitoutumista. Voit ajatella sitä niin, että uskon tunnustus ei ole tällainen ahdas bunkkeri, johon sinut pakotetaan, niin kuin se pieni kalakukko sinne ahtaaseen kalakukon pussiin, vaan se on tällainen purjelaiva, jonka kannelle sä pääset matkustajaksi. Et joudu siis vellomaan keskellä merta yksinäs tietämättä, missä on itä ja länsi, vaan uskon tunnustus on ikään kuin tällainen tradition laiva, jonka kannella oot selvästi menossa muiden kristittyjen merimiesten ja merinaisten kanssa kohti satamaa. No sitten Martti Luther 1500-luvulla katekismuksissaan keksi aika hyvän näkökulman uskon tunnustuksiin, kun hän kirjoitti katekismuksia. Niissä sekä vähässä että isokatekismuksessa hän ensi kertoo käskyistä, 10 käskystä, ja jotenkin luonnehtii niitä niin, että nämä käskyt kuvaa lyhyesti sen, mitä Jumala pyhyydessään meiltä vaatii. No onneksi kristinuskossa ei ole kysymys siitä, mitä Jumala, vain siitä, mitä Jumala meiltä pyhyydessään vaatii, silloin me oltaisiin pulassa, vaan sitten tulee Lutherin ikään kuin tämän, tällaisen karkean kuvan mukaan uskon tunnustus. Ja uskon tunnustus, näin Luther sanoo, kuvaa sitä, mitä Jumala meille antaa. Millaisia ihmeellisiä ja suuria ja hyviä asioita Jumala hyvyydessään meille antaa. Ja tässä uskon tunnustuksen mukana niin pääset näkemään ja kuulemaan, että no, mitä se tarkkaan ottaen tämä hyvä Jumala meille sitten on antanut. Ja neljäs ja viimeinen asia tässä uskon tunnustuksessa, mihin sitä tarvitaan, niin on aika tämmöinen minua se on aina välillä yllättänyt. Nimittäin nämä uskon tunnustukset ei ole vaan tällaisia kuivia kuivakoita jossakin konsiileissa kirjoitettuja listoja, joissa kerrotaan, että näin sinun pitää uskoa tai helvettiin menet, vaan ne on seurakunnan ylistystä. Joskus pappi saarnansa jälkeen kehottaa seurakuntaa, että nousemme ylistämään Jumalaa apostolisen uskontunnustuksen sanoja. Siinä tullaan jotenkin tosi olennaisen asian äärelle näissä kredoissa, eli symboleissa, eli uskontunnustuksissa. Ne on ylistystä, seurakunnan ylistystä pyhälle Jumalalle hänen suurista teoistaan. Muutaman sanan kerron siitä, että miten nämä uskontunnustukset, jotka on meille päätynyt historian saatossa, niin miten on aikanaan syntynyt, minkälaiset syntyjuuret niillä on. Varmasti olet ollut joskus jumalanpalveluksessa mukana ja sieltä saatat muistaa joko sieltä jumalanpalveluksesta tai sitten rippikoulusta apostolisen uskontunnustuksen, joka on se yksinkertainen
kastetunnustus, jota tämän teema-opetussarjan aikana tutkitaan. Ja sitten on tämmöinen pidempi, vähän juhlavampi Nikean Konstantinopolin uskontunnustus. Ja nämä kaksi on meidän Suomen luterilaisen kirkon jumalanpalveluksissa, tällaisessa jumalanpalveluskäytössä. Molemmilla on oma kehityshistoriansa, ja kun mennään tarpeeksi ajassa taaksepäin, niin huomataan jo Raamatusta, että sekä vanhassa että uudessa testamentissa on ikään kuin esiintyy tällaisia hyvin kiteytyneitä ja kaavamainen on vähän huono sana, mutta tällaisia lukkoon lyötyjä tunnustuslauseita, joita opetetaan eteenpäin tuleville sukupolville ja tuleville Jumalan omille. Tämmöinen vanhan testamentin tuttu uskontunnustuslause on Shema, eli kuule Israel, Herra sinun Jumalasi on yksi ainoa. Ja sitten Uudessa testamentissa on Paavalin kirjeissä esiintyy tällaisia lyhyitä, ihan ensimmäisten kristittyjen käyttämiä tunnustuslauseita, kuten vaikka, että Jeesus on Herra, Jeesus on Kyrios, siis sillä tarkoitetaan suomeksi, että sanotaan, että Jeesus on nasaretilainen, joka ristillä kuoli, hän on Jahve. Ja se oli aika hurja lause silloin ensimmäisten kristittyjen aikana. Paavalin filippiläiskirjeestä löytyy jo vähän pidempi tällainen Kristuksen työtä koskeva laulun tapainen lukkoon lyöty ja kiteytynyt tunnustusteksti. Sitten aika pian uskon tunnustuksia tarvittiin jo ihan tämmöisen käyttötavaraksi, eli kun ihminen kuuli evankeliumin ja hän kiinnostui Jeesuksesta ja alkoi miettiä ilmasta haluan, että haluaisin kääntyä kristityksi, niin silloinhan tarvittiin joku sellainen hyvin tiivis väline siihen, että näin me kristityt uskomme. Kun sinut kastetaan ja kun käännyt kristityksi, niin näin sinäkin tulet sitten uskomaan ja opettele tämä lyhyt kristillisen uskon sisältö tästä tunnustuksesta. Sitten kun vuosisadat vieri eteenpäin, niin tulee entistä tarkempia ja entistä juhlavampia, vaikka tämä Nikean uskon tunnustus tai sitten luterilaisen kirkon tunnustuskirjoista löytyy sellainen pidempi myöskin myöhäisantiikin aikana, varhaisen keskiajan aikana laadittu Atanasioksen uskon tunnustus. Puhuin siitä kasteesta ja vanhan kirkon ajalta tiedetäänkin aika hyvin jo sitten 300-400-luvulta alkaen näistä kastekäytännöistä, että minkälaista roolia vaikkapa joku apostolisen uskontunnustuksen tapainen, lähes samankaltainen tunnustusteksti on silloin opetettu kasteoppilaille, kun he on halunnut kääntyä kristityksi ja ottaa vastaan kasteen. Meillä on esimerkiksi paljon materiaalia siitä, että miten 400-luvun rippikoulun opettaja opetti juuri muutamia viikkoja ennen pääsiäisyön kastetta tämän uskon tunnustuksen, eli symbolon on se sana, joka latinassa ja kreikassa tarkoittaa tätä uskon tunnustusta. Ja siinä on aika hienoa se ja jännää se, että tämä uskon tunnustus opetettiin suullisesti. Sitä ei siis printattu jostakin ja annettu tai laitettu nettiin ja sanottu, että lue sieltä laiskasti, vaan se uskon tunnustus piti jo hyvin alkuvaiheessa opetella ulkoa. Englantilaiset sanoo by heart, eli painaa ihan sydämeen pohjaan saakka mieleen. Ja meillä on tällaisia hauskoja saarnojakin, missä rippikoulun opettaja sanoi, että kun kuljette kadulla ja menette lähikauppaan ja käytte parturissa ja kun menette illalla nukkumaan, niin pyörittäkää ja kelatkaa näitä uskon tunnustuksen sanoja mielessänne. Tulee vähän mieleen oma käsityön opettaja tuolta yläasteajoilta, kun hän opetti erilaisten tällaisten porien ja hiomakoneiden käyttöohjeita ja turvallisuusohjeita, niin hän sanoi, että jo jos minä tulen yöllä teitä herättämään, ne tiedätte, miten tämä laite toimii. Ja vähän samaan tapaan 400-luvun rippikoulun opettajat sanoivat, että jos minä tulen teitä yöllä herättämään, niin silloinkin te
tiedätte, mihin kristitty uskoo. Kasteesta ja uskontunnustuksen liittymisestä siihen muistuttaa meitä edelleen kastetoimituksessa se, miten juuri ennen kastetta koolla oleva seurakunta, ne jotka on siinä paikalla, vaikkapa pientä lasta kastettaessa, tunnustaa apostolisen uskon tunnustuksen ja sitten kastaja sanoo, tähän uskoo ja kaikkien sen lupausten omistamiseen kastamme nyt sen tämän lapsen. Mennään siihen apostoliseen uskon tunnustukseen tässä vähän ennen kuin lopetan tämän ensimmäisen jakson. Milloin ja missä apostolinen uskon tunnustus on syntynyt? Vastaus on yksinkertainen, tarkkaa paikkaa ja aikaa ei tiedetä. Sen verran siitä arvellaan, että se olisi jo hyvin vanha, toisen vuosisadan Roomassa käytössä oleva kastetunnustus 400-luvulla. Tiedetään jo se nime, se ikään kuin mainitaan, että tämä on apostolinen uskon tunnustus ja sitten aika pian siinä myöhäisantiikin aikana alkoi liikkua tällainen legenda sen uskontunnustuksen synnystä, eli helluntaina, johon olisi apostolit, kun he oli koolla, niin jokainen vuorotellen lausunut siihen yhden lauseen, ja niin se olisi ikään kuin palapelin tavoin sitten koottu jo siinä hetkessä. No tämä on legenda, niin se ei ole syntynyt, mutta hyvin vanhaa perua on tämä apostolinen uskontunnustus, eli apostolikum. Näin ollaan päästy alkamaan tämä Turun Lutherin kirkon teemaopetussarja apostolisesta uskon tunnustuksesta. Tähän loppuun voisit jäädä vielä keskenäs tai kaverin kanssa pohtimaan paria kysymystä. Vaikka tällaisia, että lausutko joskus uskon tunnustusta muualla kuin Jumalan palveluksessa tai kirkossa? Onko uskon tunnustuksessa asioita, joiden mukanaoloa olet joskus ihmetellyt, että miksi tämä lausutaan tässä? Ja kolmanneksi, oletko joskus miettinyt, että puuttuuko siitä uskon tunnustuksesta, vaikka apostolisen uskon tunnustuksen sanoista, joku sellainen asia, että ajattelisit, että onpa jännä, että näin keskeinen asia ei täällä näy. Olisi kiva kuulla ja tietää, mitä näihin kysymyksiin vastaat. Jos haluat, voit lähettää mulle kysymyksiä lisää ja pohdintoja uskon tunnustukseen liittyen sähköpostiosoitteeseeni timo.nisula@slay.fi. Nähdään viikon päästä ja sitten päästään jo käsiksi itse apostolisen uskon tunnustuksen sanoihin.